Kauan sä näin? Joo. Ai apuvuori. Onkin hyvä. On ollut hyvä valmennus. Mä käyn niin liian vähän vaan täällä on päällä. Ainakin tosi hyvin sä liikut tossa. Muuten mä niinku mä yritän kuitenkin vähän enemmän täältä kautta. Joo. Mä oon siis täysin enemmän huukkajana kuin yläkautta. Okay. Mä nyt yritän saada mun yläkautta enemmän. Joo. Tää on just silleen siistiä, että jos mä nyt kävelisin mua vastaan kadulla, niin mä ajattelin, että jos voi. Mitä mä nyt tietäis on. Niin kyllä. No aina kun kadulla kävelee, niin aina miettii aina, että hoitaisi käden päälle. Joo. On paljon kovempi kuin mikään penkki. Niin. Mulla ei tos huukis ole. Sulla on kyllä ihan kuin kivi seinä. No, mä oon sitä paljon enemmän päivässä kuin tää yläkautta. Onkin. Alright. Otako oikein? Joo. Tää on mun heikompi. Niin mullakin on joo. On kyllä. Uima. Paljon sä painat? Tänään mulla oli 78. Viime viikolla oli 76, kun oli 46. Niin, no sekin. No mä oon 100 kaudessa varmaan. 100. 200. Jos on yli 100, niin se on kyllä miehiä painaa. No, mutta nyt siitä on vaan haittaa säännöllä. Sekin on tuossa vuoden ammattilainen. Joo, ja mä, siis niin kuin sanoin, täällä on aina hopeaa. Niin, mutta tää on kyllä tasollisesti aika paha missä reenata. Esimerkiksi meillä tuolla Helsingissä, siellä on kyllä niin paljon eri leveitä. Ainakaan vielä tässä vaiheessa ei kyllä kopata jäädä. Pitää rannassa koko reeni. Niin se menee äkkiä. Kyllä se pitää. Mä en niinku pääse, siis sulla on niinku tää. Mä en niinku pääse niinku sinne, mitkä mä niinku yrittäisin. No me voidaan aloittaa niinku suonen ranteen tietysti, eikä sieltä aloiteta sopsaa. No joo, ei se silleen. Mut ajatuksena on kyllä. Kyllä. On siellä mitä jotkut tekee. Haluaa niinku vetää. Mun on pakko olla Tää on niinku just sopiva oikealle käydä silleen treenaa. Silleen varsinkin näitä. Tää on niinku just sopiva vahva. Silleen, että mä käyn just silleen esimerkiksi yläkautta, niin mä yritän vaan puolustaa sen Mut tää siis tähän jos mennään, niin se on ihan yhtä suuntaan. Ihan kumpi käsi vaan, niin mä niinku huomaan tässä, että mun pitäis niinku repiä vaan ihan niinku. Ei niin. Otetaan vielä. Juu. Ai. Siellä se meni. Pienen lavustuksen. Joo. On kyllä. Ai. Otako vähän vasuria? Otetaan. Mä otan tossa remmit. Joo. Onks
sä niinku yleensä kisoissa alussa niinku remmejä vähän? No siis yleensä jos mä koen, että tai niinku, yleensä mä salen lipeen silleen täältä alakauteen, mä menen remmeille yleensä, mutta yleensä mä myös yritän, tai silleen, että mä yritän niinku flashaa suoraan tyyliin mahdollisimman nopeasti. Mulla on taas siis huomaa, että senkin jos on vähänkin sellainen niinku vahvempi käsi, niin mä en taas niinku remmeiltä. Tuntuu, että sit kun käsi on vielä niin lukittu siellä. Niinku heti kun sä nyt käänsit äsken tohon, niin tuntuu silleen, että joo. Mä en pystyn jopa remmiin vieläkin. Huhhuh. On kyllä raskasta. Mukavaa. Oh, niin just kyllä. Oi. Lähtpä siitä varoista mennessä, mä yritän miten nyt jarruttaa siitä sua. Toi on ihan mörkkeä. Pystytkö sä silleen vähän niinku suoremmin ranteella tavallaan? Tai no voi mä yrittää. Tai vähän niinku... Aina silleen niinku tällä. Niin, niinku sivupaine. Voi mä yrittää. Tota mä niinku... Se on niinku se käy... Toi on mulla aika vahva silleen tuolla. Toi, joo. Se on vähän semmonen huukkiprässi. Joo. Joo. Se on vaan se, niin kun menee tälleen sivulle ja vähän ranne on tolleen menetetty, niin sitten pitää vaan pitää pronaatio ja paketti tiukkana, niin sitten se on niin. Onko? Eikä pitää vähän lepää. Tuo on kova oikeesti. Panssarikaatis. Niin mä oon nyt siellä BMP 2 kurssilla, eli semmonen rynnäkköpaino, venäläistä rynnäkköpainosta. Mä oon siinä silleen ampuilla. Valmismalla. Niin on siinä, nyt on ollut kyllä, alkakaudella ei ollut kyllä hirveästi aikaa. Ja ei niinku jaksanut. On nyt, meillä on periaatteessa niinku ohjelma, ei melkein pelkästään. No joo. Sit kyllä siinä, jos ei oo kipeä, niin kyllä siellä sitten Vähän enemmänkin se lähdet vähän karheita. Sillä saa enemmän keskittyä siihen, että sivusuunnassa. Mulla on helposti, että mä lähden vetämään. Tarvitse muuta kuin opettele silleen sivusuunnassa. Niin, eli se, että sä lähdet vetämään, se vaan mulla paranee mitä enemmän. No joo. Eli se on ajatus se, että enemmänkin tuohon keskelle vaikka ottaa enemmän. Pikkuinen korkopäin, vaikka enemmän alaspäin. Sitten varmaan sellainen on sulla. Kokeillaan eri tyyliä. Kokeillaan. Nyt lähden taas paremmin. Katsotaan, mä otan kiinni. Mä otan ostamaan ihan suoraan. Mä lähden katon minnekään tonne taas. Jout mun puolesta Juu. Mutta kato, mä tuun aina päälle. Kun sä vedät, niin mä oon aina sinne päälle. Aion, joo. aika hyvin pitää. Kiitos.
Onko se ollut hardangia? Tavallaan se ei tunnu edes niin paljon niinku käsiin vaaralla siellä, että tavallaan että mä huomaan, että mun Kyllä paksu käsi. Se on yllättävää. toi, kun mä kävin Bulgaariassa, niin Krasimierhän oli ihan kauan. Siis mä en ole missään, siis tietysti mä tiedän, että se on jäätävän vahva ja näin, mutta se jotenkin tuntui niin toivottomalta, kun se kaikki vaan tuli koho suoraan mun peukalolla. Siis ei siihen niinku saanut mitään. Se kukkuu vaan hyökkää ulos noin. Sitten niinku tuntuu, että ei tähän ei saa mitään voimaa. Ihan jäätävä. Kyllä sairaala. Joo, ei, tonne ei mennä. Otako Renault? Jos on muualla tai siellä joku muu hyvä Jaakko. Hyvä Oliver. Saanko tuomaroida? No, siinä on. Ei, menkää, ottakaa vaan. Jaakkokin kun lähtee kisapöytään, niin se tulee tutuksi. Sun pitää antaa komennot Norjaksi nyt. Niin jo. Niin. Joo. Ja ranne. Go. Hyvä. Niin, ei. Oliver Rodever kyynärpää edessä. Hyvä, ei ollut pidä. Pidä. Ei ole se rajo. Hyvä, tosi hyvä. Kyllä se vaan muuttaa sitä. Eikö muutakin? Oot sä ennen lähtenyt startista? Joo. Kyllä Oliver on niin raju kuin se. Eikä sattunut. Mä ainakin tunsin, että joku äijällä meni. Ei kai oikeesti. Osahti. Ei se ole semmonen iso, mutta se vähän iso. Pystyykö ottaa? Otetaan vielä yksi niin. Siis, jos pystyt siis. Otas vähän. Henkka jotain. Voi vähän testaa. Kevyesti, Joo, vähän joo. testaa. Ihan vähän vain. No, tuntuu mitenkään. Jos menee voittopuolelle. Mutta eikä... Eiku niin, jota voittopuolella vaan. Niin, että jos se sieltä. Tosi nätin näköistähän toi oli, et ei siinä ollut mitään, varmasti oli lämmin, mutta... Vitsi kun on pumpista se. Oli ihan sairaan. Niin. No. Joko teidän tulee kylmä? Ei kai. Mulla ei ainakaan yhtään kyllä. Mä ajattelin, että tulisi, mutta ei kyllä vielä. Ei kai. No ei ihan. Ei mitään, mä voin olla aina yhtä hauska. Ei kai. Kun mä en pysty tekemään mitenkään tolleen. Se on ihan hieno juttu. Se nuorin olisi niinku flashasinkin yhden ja sille suoraan flashin niinku tolleen. Mä oon ruvennut sillä että ei satu enää niin. Sanoisin, että jollakin meidän seurassa on kovempi kuin Samulla, kun ainakin siis niinku mitään kokeillut pöydässä. Oikein. Joo, mutta on kokenut sen tunkkiuksellisen. Mä oon vaan vääntänyt siitä se kaksi. No siis mun mielestä ne ehkä kannattaa erottaa toisistaan just se, että millä se tuntuu pöydässä versus, että kuinka paljon siinä on sitä oikeaa kuppivoimaa. Koska mun mielestä esimerkiksi Juvosen Topilla on kauhea se kuppivoima, mutta se ei ehkä samalla tavalla tunnu monille, kun se Topin käsi on niin iso. Sitten Samulla se käsi on niin iso, että tavallaan se, että sen ote on tommoinen. Niin sit se on vaan ihan eri.
Että, mut siis joo, siis kyllä se on niinku voimillaankin kyllä huomattava. Ja ne sormethan ei tuo antaa. Mitäs sä teit? Niinku Nyt kerrot kameralle, mitä sä teit. Laitan tässä ihan remmiin ihan tälleen rehdisti. Etkä huijaa. En. Eihän se on... Kaikki on vaan taktikoita. Onks tääkin? Se on taktikoita. Oot sä halunnut, mä siirrän tänne taaksepäin, saat laitettua pidemmän. No siis... Se olisi ollut anteliasta. Kyllä. Pitäisikö Henka ottaa vähän alempaa kiinni, olisiko se? Joku vasen ensi kipeä. Ja onko tää nyt ihan tarpeeksi hyvä sulle, että niin? On, siirrän vaan vähän ylös. Tuntuuko pahalta? Joo. No mutta et sä Henkka tosta möhkää vähän moikkapuolelle. Tarvii keskirautaa, kun mä harjoittelen tätä uutta. Se on huono. No 5 minuutin väsymyksen jälkeen. Mä oon jo nyt väsynyt. No näytä Henkka kun väännät. Mä koitan. Koita. Se on hyvä suunta. Koska et sä pysty ottaa taaksepäin. Jos et mua muisti vielä tyynyä, niin sit... Niin sit ei kyllä kannata enää vääntää. Rumaa, tosi rumaa. Onko siellä vähän tota oikein? Mä en ole vääntänyt vielä siis yhtään. Mä otan rumaa vähän lämpöä, niin... Tuntuuko, että ei oo oikein silleen yhtään? Kun tää asento on niin outo. Joku on nyt vaan niin kuuma. 4 vuoden vääntämisen jälkeen. Ei. Dongguan Xiuyu. Vois remmellä. Se on ihan eri tuntui tää vasen tehdä tällä. Oikein ei siinä oo se oikeesti näin. Kovasta on koe. Pystyy menee mihin. Ei vittu miten sen. Aina kyllä se varmaan jossain vaiheessa, kun ikääntynyt. Vei sun hanteen. Vei. Ihan. Hyvä, ettei käynyt peukaloa. Alkaa unohtua sieltä alkupäästä. Haittakaa se ennen. Se on kyllä aika huono. Onko huono? Koitaaks Sessa laittaa ne roinaremmit? Ai ihan brännikäs. Joo. Onko se... Vaan parasta sulla. Niin. Maksaa 200 € kauppa. Ei, mut tää on tää sama mitä sulla on. Joo. Mikä? Golden? Niin, tää on kyllä. Aha. No siis kyllä toi mulle sopii ihan hyvin, että Aina me jokkaan vaan Juhan kanssa. Onkin tuon pappara. Ja Esa, no niin. Silloin kun se on paikalla, pappara. Tai siis nuori mies. Ei oo. Ja Esan kanssa jumppaamisessa nyt ei oo silleen jää. Mutta on aika hyvä, vahvan... Joo, nyt mä oon ihan... Niin mä katon. Mä oon ihan rehti. Tai se on siis aina ollut rehti, mutta nyt mä niinku en taktikoida. Jaakko, nyt se
Joo. Mä oon toisen mukaan. Niin. Koko ajan on täällä. Niin. Oma yleensä muuttuu. Saisiko olla sille veneelle, jos kukaan sun pitää jututtaa? Ei muuta kuin se sanoo. No onko se? No on se vielä syynillä. Ei varmaan kukaan aivan heikkoa. Ei kun mä ajattelin, kun sä oot muuten toi Monster Michael Toddy, että jos sullakin on sellainen 2-metrinen kyynärpää, että se ei ole ikinä yli. Miltä tuntuu? Ei hyvä. Miltä tuntuu? Oho! Ai. Tarviks laittaa? Vittu on hirveä. Mut sattuuko? No vähän, ei paljon. Se sattuu. Niin nimenomaan. En tee enää. Virhe! Eikö se ole yksi alkaa maassa? Ei saa pöydän päälle, ei saa. Ei mä just katoin virhe. Joo, mä just katoin niitä videoita, koska mä kaverin ajattelin, ei. Pöydän päälle ei saa. Miksi Devon ei ole sanonut? Se ei saa muuta. Vieläkö tuolla? Voidaan ottaa yksi. Korjaa. Sen kyllä huomasin, kun mä oon vääntänyt aina sitä joka viikko. Sit silleen, liian sitä tottunut silleen jotain röntäseen, niin sitten jotenkin kun ei päässyt treenaamaan sillästi, niin sitten lopussa on vähän ihan väsyvää. Eli vaikka sit kun treeni alussa oli silleen voimantuotto on aika sama, niin menehtyy paljon. Joo, se osallistuu tuonne Helsinkiin. Lasuri paranee. En mä varmaan yhden. Hyökkäässä on vähän ilman päässä. Joo, en todella. Käsi, joka pysyy joku paketissa. Niin. Onko sun sattunut? Joo, siinä on valitus. Joo. Siellä tuntuu, kun mä teen näin. Mä huomasin, kun mä tein tota. Miten mä vittu hyökkään nyt? En mä pysty hyökkäämään. Mä jaksan tehdä niin. Just noin! Oi vitsi kun polttaa. Hei nyt. Jostain olkapäästä. Kyllä kuulostaa nauta näin. Hallitseva Suomen raskaan sarjan oikein käden mestari. Päivä vähän. Dio. Vedetään jatkokuria. Ei. On niin väsystä. Mä en yllättävän paljon mun mielestä kesällä taas toi vene. Se on viimeistään vähän kerran käyttämässä. Ei tiedä. Tilanteen kunnossa, kun ei venettänyt. Ota vaikka vähän jotenkin ihan sieltä vaan.
Onneksi se puolustus enemmän kunnia. Ja ottakaa te. Henkan kanssa. Ai muutenkin niin. Noniin. Miksi on tällaiset pakki? En mä tiedä, mä oon miettinyt, että olisiko se niinku vaan ihon pakki, tiedätkö? Niin, et se ei painaudu. Niin joo. Niin jos se vääntää tosi paljon henkeä. Ei kai se millään muuta. Jesse oli niin paljon korkeampi. Mulla on niin pumpis, mä en saa näitä remmejä. Mä ajattelin, että mulla on niin pumpis, että se ei yllästä remmiä. Ei, mutta eikö Jessellä ole isompi käsi kuin Kellä? Levanilla? Sähän voitit vertaa. Kyynärlahti. Niin, sähän voitit vertaa. Joo, ja Pajon Soon ja ketä näitä nyt muita on? Älä huijaa. Siis miten? No vittu kääntämällä rannetta ja sit sä tiputit vielä alussa tolleen noin, että se meni tonne mahdollisimman. En mä oo. No ota myös vähän lepää. Mulla on aika vähän jäljellä. Niin jos mä nyt... No, No ei. mille sä nautit? No. Mille sä nautit? Lähes se voitti. Toi on ilkeetä. Ei, mutta tää remmi on niin hyvin mulla. Vaihdetaan pois. Joo. Laitoinko mä Jesselle liian hyvät reitsit? No oli kyllä ihan helvetin hyvin remmi. Kun ei se kaikki tuli ihan vaan tänne. Niin käsittää. Niin. Ei Henkka pystynyt sit mitään niin vääntämään. Ei kyllä. No kipeä. Koska niin, kyllä se on jos tässä nyt... Tai kun melkein tietää mitä tässä hemmeillä ja otteessa pitää tehdä Henkan kanssa, että ei se vaan niin paljon Henkan kanssa vääntä. Ei tää mullekaan mikään ylivuotinen. Onko nyt parempi? Tai tasainen? Ainakin näin. Mutta on niinku Henkan kanssa, kun jos mä yritän tänne, niin en mä sieltä Henkkaa saa. Nyt annetaan vaan. Mut eikö sieltä kannattais sun treenata just? Joo. Henkkaa, et sä yritä vähän. Siis kyllä yritänkin, mutta lähdetään. Mut niinku Hemmin kanssa varsinkin. Henkan kanssa ei oo. En mä täältä saa. Et se... Pitää vielä tuonne sivulle. Niin, ja sit jos mä saan jo otteessa otettua tätä korkeutta, niin ei Henkalla oikein mitään niin fiksua suuntaa siinä silloin. Jotenkin ei se saa tätä sit niinku puolustettua. Ja missä on niin vahva ranka, että mä en oo yhtään saa painetta. Tähän vittu, tässä on sellainen jännä juttu, niinku, että... No tän parempaa otetta mä en pysty sulle antamaan. Siis mä en tiedä, teet sä kaikki, tekisit sä jonkun muun kanssa täällä, ottaisit sä näin. Miten? Kun jos mä kiristän näin, niin sulta tuut mukana vaan tänne. Joo, mitenhän... No pidäpäs kiinni, tehdään sitä lähteestä. Niin, pidäpäs kiinni ja niinku yritän, kun mä lähden vetään, niin yritän vastata siihen. Joo. Tää on niin jännän tuntuu. Se ei niinku, tuntuu, että ei kiristy sellainen kuin muiden kanssa. No mulla on vaan selitys. Jessen käsi ei kiristy. Tää on.
Mut en mä tiedä luovutat sä sitten jo. No luovutan mä siinä kohtaa, kun en mä saa mitään painetta. Pystyisit sä pitämään? Kyllähän sä muistat. En mä tosta pysty. En mä suljet. Se ei vaan olla olkapäätä eteen. Sä suljet niin mut tonne sisään. Ei mulla on niinku vielä mitään. Onko se just se, että jos Jesse painaa niin paljon sivulle tavallaan, että se ei niinku tavallaan se, että se ei avaa tätä Jessen rannetta, vaikka sä yrität, mutta se tiputtaa tätä sitä mukaan, kun mä otan vetoon, niin sä tiputat näin kulman. Sä et niinku, jos sä taistelisit sitä kulmaa vastaan, niin mä saisin varmaan niinku paremmin sinne paineen. Koitat sen. No nyt on parempi paine. No nyt sä löysäsit sen paineen ja sitten kun mä en saa sun rannetta hallintaan, niin sä pystyt lähtee menemään. Niin, en mä siis tosta paineesta pystyis lähteä suoraan. No ei vaan muutaman kerran, niin sit pari kertaa hinkkaa. Mut tosta se muuten on, kun se, että nyt jos me lähdetään näin, niin sit kun sä tuut tälleen, täällä mukana näin, niin mä oon mennyt jo tänne takalaitaan, enkä mä oon saanut vielä mitään aikaiseksi tänne. Siis toinen käsi. Ei. No, mutta tää on aika hyvä. Teepä se oikeesti. En mä viitti, mulla menee käsi niin paskaksi sitten ensi viikon treeneihin. Ei se itse asiassa välttämättä tule, että sä ookkaan voimasta tai... Ei kun niin, et sä ookkaan... jos sä reenaisit kuukauden, niin luulet, että sit koska kyllä mä niinku tunnen sen voiman, mikä se ei niinku välitä oikein voimaa. Mutta toikin on aika nöyryttävää sanoa, että mut siitä tulee kyllä sitten, jos... Se ei toimi. Et oot vahva. Se pitäis putsata, joo. Otetaan vaan se. Niin, että ottaa ne rustat pois, Kummatkin on ihan se on niinku semmoinen rustarengas irti, niin se joko kiinnittää tai sekin poistaa sieltä, se on irti. Saako vasemmalta? Tosi huonot tilanteet. Hyvä tietää. Niin on. Mullakin on aina myyntejä. Aika paljon kroppa sieltä käden takaa pois, kun menee sinne tappiopuolelle, niin aika pysyy vaan siellä. Se on aika hurjaa, että sä menet tavallaan kohti sitä voimaa myös siellä tappiopuolella. Sinne se pitäisi niinku myös näytti ihan siltä, mulla ei oo yhtään sitä loppuun. Mä katsoin. Siis mulla sain tähän, sit se yhtäkkiä voima vaan katoaa yhtäkkiä siitä. On se toista kättä. No voidaan vetää silleen vuorotella. Tulee vääntää vähän sitten toinen käsi. Se on vähän Ollin menossa hankalampaa. Mulla mentiin näin kovaa vääntänyt, kun varsinkin sitä kuumeen jälkeen. Kun on silleen päätä. Nyt sulla ei lähtenyt kroppua näin kaiken, niin se meni vaan käsiin. Se oli vaan vähemmän. Joo, kyllä. Vähän liikut niinku näin, että sä menisit Hyvä. Oikein. paremmin Oikein käsite. Oikein. Joo, oikein. Mulla on. Otetaan vasta. Väännettiin mun kaverin Mimmunkaan viime Helsinki Operissa. Viisi vuotta kanssa. Se menee pikkuhiljaa. Kyllä on pakko pitää. Ai.
Sattuks? Tavallaan Raakaa. niin. Sai pelattua tuolla omalla sivulla pahavuudella sen. Hyvä puolustusta. Tuossa on tuo toka erä, että yrittää ehkä livetä tai... Vasa, että sai tuolta niinku suurin piirtein tämmösen niinku kolmas oli ihan samanlainen kuin tuo ensimmäinen. Onneksi Henhe ei osaa hirveän hyvin mennä hemmeen. Ei sen kanssa maksissa ikinä kukaan ei ole hemmeen. On tosi paha. Tosi paha. Se on kuin juusto. Ei se niinku... Mun mielestä se on aika... Mun mielestä se on tosi hyvä. Paino. Huomattavasti parempi. Suurimman osa muista. Niinku mikä paino? Siis se, että vaikka sä painat tonne noin. Niin, se utsistaa. Niin. Ilman kättä. Joo. Mä oon tullut siihen tulokseen, että se varmaan pakkokin on, kun on jengi, jotka vaan vie sun käden, että se niinku voi... On, ja sitten kun nyt jos vaikka ajatellaan Suomessa tai edes maailmalla, niin aika harva nyt niin tiedät, että se vääntää tälleen. Niin. Se voi laada. No niin jos sä niinku mietit jo pitkälle, että sit kun sä sen kohtaat joskus, niin tietysti siinä on se. Mitä täällä tapahtuu? Toimisi perumaisesti. Se on jännä, se muuttuu paljon remmeillä. Niin, joo. Sitoutuu. Eikä ja sitten, kun tuo on niin, tuo mun vääntäminenkin on niin sellaista puolenaan vääntöä, jos me ollaan näin, mun on, siinä tulee just se, että sit pitäisi mennä liikkuu tosi nopeasti ilman remmiä, jos tiedät, se on näin ja pitää, ja sä lähet. Sen verran sinne niinku jää jo alle, että sieltä on hirveän hankala tulla pois. Jep. Se aukeaa helpommin siitä. Otatko vasemmalla ollen? Voinko mä ottaa vasemmalla? Mä saisin lämpöä. Anna vielä vasemmalla ollen. Tuo on jännä, että se kehittää niinku tästä. Joo. Otetaan tosi rauhassa. Mulla on toi vasen kierpää oikealla. Testireeni. Joo. Vähän näkyvyys. Niin, ja niin kun sä tuot sitä vähän, tiedät sä niinku tänne. Niin silleen näin. Niin. Mä en tiedä, siis mä niinku ymmärrän sitä. No siis varmaan niinku... Siis toprollaan se varmasti on luotelaan, mutta on vapauksiin joku juttu. Mut sitten, jos sä oot tarpeeksi nopea ja se on toprollaa, ja se ei silleen, ettei voimaero ei silleen massiivinen. Niin sitten, kyllä silloin, Mä en pysty huukissa hirveästi kyllä vääntämään. No väännä mitä haluat. Mikä tahansa tyyli on paljon vahvempi. Joo, niin. Ja sit se... Eli tähän oli vastauksena vuotta. Niin voimakkaampi, niin sit on aika Onko mä kahdesti käynyt Suomen vahvimman jälkeen kevyesti treeneissä, mutta ihan niinku just tällaista ottanut, että... Se on hyvä nähdä Jessemään. Kokeile Jesse. Onks sun niinku nyt noi vahvin silleen semmoista off-season vahvin? No ei, siis kun en mä tiedä, kun ei mulla varsinaisesti ole sellaista, että mulla olisi kausia, milloin mä löysäilisin treenin kanssa yhtään. Tai siis kun ei se kaikki kuitenkin sitten ensi vuoden voimat pohjautuu siihen, mitä tehdään nyt. Niin kyllä. Kuitenkin. Mutta toki on se epäspesifimpää. Niin.
ottaa tuossa, mutta mä vähän tänne 10 mikä fiilis tuli jälleen? Katoin ne finaalit. Vieläkin. Ei, siis paska fiilis nyt kuitenkin, mutta olimme suosituksen kannalta paljon paremmassa kunnossa kuin viime vuonna. On mennyt pari raundia ja oi vitsi! No niin sitten uudestaan vaan. Joku 100 000 ihmistä kattoo maailmaa. Mutta siis kaikki mulla oli mennyt tosi paljon eteenpäin viime vuodesta. Ja sit mennään. Voitin Mekkahin ja viime vuonna oli siinä silleen viimeisten joukossa. Ja nyt mä oon sellaista tilannetta, nyt mä en niinku pysty kun niinku raahaa sua. Joo. Mä niinku... Niin. Et kato, tää linja lähtee menee niinku tällaiseksi. Joo. Joo, eikö iso satsi? Et se niinku... Mä siis kyllä tiedän, miten huukkia pitäisi siitä. näytät Oliverin kameralle, miten hienosti sä puolustat. Noniin. Mä ootan tässä koko ajan. Ai huukkia. Niin, tolleen miten sä äsken teit. En mä siis pysty enää. Pyst. Sillähän on tekemistä, ettei voi ketään Lähelläkään vielä. Ei oo lähelläkään. menee yläkautta. Tälleen niin tää on ihan kamala tilanne, jos mä oon näin ja sä lähet siitä vääntää. Sisälle vai Ihan, no mitä, minne vaan. Se, että mä oon niin kaukana täällä, Joo. että niinku, pitäis niinku, tiedätkö, yrittää näin korjata sitä. Henkka on kyllä massiivinen. Joo, kyllä oikein lähet kun kuvaat. Se voi olla. Et nyt saa niinku sen, tiedätkö, kun saa kiinni. Joo. Mutta sit jos se on niinku, on näin päin. Niin. Joo. Hyvää reeniähän toikin on niin omalla tavallaan. Niin, kyllä. Joo. Oliver janoaa kontsaansa jotain oikein sellaista räkästä ja... Katos paljon miten huono tää. Tää on sitten niinku ei sun tarvitse käydä minkäänlaisia asenteita, mutta on ihan vaan noin. Viet sä vai vieks mä? Ei kun mä vien, älä sä tee mitään. Älä yritä hengitäkin sellainen tosi rauhallisesti. Oi. Ja tossakin jos sä katot, niin se kiertyy, lähtee vaan kiertyy näin. Se on semmoista. Se näyttää samalta kuin ihmiset, jotka opettelee eka kertaa huukkaamaan. Se on Joo. Mä jo kyllä näytin, miten räkänen mä oon vasuhilla huukkaamaan, niin kumpi oli räkäsempi? En mä kommentoi tällaista. Kirjoittaa pakko toista. Molemmat oli vittuun huonoja, mutta jos pitää valita. Mä menen vielä huukkiin. Okei, joo, tee vaan. Ja siitä tuli thumbnaili. Tuli. Nice. Ootas hetki, mun pitää miettiä. Mietit se mitä lihasta sä jännität. No siis mä mietin, että miten mä vittu oon tässä. Joo. Joo, niin se on ihan törkeä ero noissa käsissä tossa kulmassa. Mielenkiintoista. Mut sit Henkalla on taas vahvempi oikean niinku... No mut se on, mä oon 15 vuotta väärin. Siis mulla oli se, mähän väänsin oikein alun perin huukkia. Joo. Ja se oli oikeesti ihan hyväkin. Joo. Mä oon joskus ennenkin kertonut sen, kun meillä oli yksi Laakkosen Juha, se voitti, väännettiin samaan aikaan, voitti noviisien Suomen mestaruuden ja silloin oli noviiset vielä. Ja mä, ihan riskikaveri, mä pystyin näin, kun se väänsi täältä, niin mä otin sen tälleen ja väänsin täältä tälleen niin kuin huukistyynyyn. Mä väänsin Puolakauhon Hannun kanssa, väännettiin tuolla sen Naskali Harrin luona. Meillä oli tässä keskellä ihan vitun tiukka matsi. Joo. Hannu on siis entinen suomalainen legenda. Joo. Ja se päättyi näin, kumpikaan, että lopetetaan, ei tässä ole mitään järkeä, että ei tää mene mihinkään. Niin tälleen irrotunut, vittu joku oli, kun olisi työntänyt vittu neulan tänne. Ranteeseen? Joo, siis tänne puolelle. Ja mun huukki hävisi, se oli sen siljen. Mä en pärjännyt enää ikinä sille Juhalle, kenen kanssa väännettiin sitä ennen, niin en pärjää ikinä enää huukissa. Ei ollut mitään jakoja. Se oli ihan vittu. Se oli siis, mä muistan, se oli joku 1,5 viikkoa lastassa käsi. Ei siellä niinku mitään... Ei sitä nyt kuvattu silloin, mutta siis se oli, kun se kuitenkin pelasi eikä mikään napsahtanut, mutta niin sitten mä rupesin tätä näin tekemään.
Mutta siis se on hyvin erikoinen. Mä en tiedä oikeesti mitä siellä voi tapahtua. Se ei vaan niinku enää, se ei tuntunut yhtään luontevaa. Ei toiminut enää. Ei. Onko sulla mennyt ikinä kyynärpäät? Nämä klassiset sisäkyynärpäät ja tommoset. No ei mulla siis sellainen, että täällä olisi mitään hirveitä kipuja ollut, niin ei. Okei. Mut muuta sitten on sitten. Näähän mulla on siis, tässä näkyy nämä 2 leikkausarpea. Joo. Silloin, kun Ei siis kyynärpäässä mitään sen enempää ole. Ei ole. Leikattu vaan. Niin. No. Ja ei mene suoraksi. Niin. Kuinka suoraksi ne nyt menee? No niin. Meneehän nyt aika suora, mutta sitten tää koukku. Niin se on se ehkä, se on se kriittisempi. Mikä siellä tökkää kiinni? En mä tiedä. Se on se kriittisempi. Tökkääkö se vaan kiinni no, siinä? se tökkää. Sä voit painaa, se ei tästä mene mihinkään. Älä paino nyt, hyvä, ettei... No ei se kyllä tosta, se on niinku 90 astetta, ei se sit mene mihinkään. Se ei niinku, tämähän menee nyt... Se olisi ollut paljon parempi, jos se ei aukeisi tohon niin, suuntaan enää ollenkaan. Se ei edes aina täydellisesti. Mutta jos katsoo larrattiikin, kun sillähän on kädet näin, niin. mutta sillähän sitten taas, kun se näyttää jotain niitä juttuja, niin sillähän niinku menee suppuun kuitenkin ne kädet. Mulla on niinku molemmista päästä huono. Joo. En mä tiedä mikä se on. No. Vieläks sieltä? Otetaan vaan puoli yhden kautta. Joo, en mene tänne. Okei. Niin, kun mä menen vähän tätä linjaa. Okay. Mä niin ajattelen, että jos mä nyt joskus vielä väännän kilpaa, että se voisi ehkä... Totta kai sä väännät kilpaa. No tää on niinku tähän asentoon mä pääsen. Joo. Ja se on mulle omalla tavallaan ihan hyvä asento. Niin. No se on ihan hyvä paikka. Kyllä se voimalla meni siihen, että se on vaan, että miten sä saat se sit loppuun asti. Niin, siinä on se, että se niinku on... Se ei ole tarkoituskaan siinä asentossa. Ei se olekaan. Tää on ihan kama. Mä en tykkää tässä yhtään, mutta tää on nyt ikävä kyllä ainoa, mitä pystyy tekemään. Mutta se, että niinku jos... Koitapas paljastaa, kun mä... Tai lähdetään vääntämään, niin katsotaan vähän sitä asentoa sitten. Ja Palen asento ei liiku mihinkään. Pääset sä siitä paljon mihinkään liikaa? Mut toi on kyllä aika... Niin ilman, että mun rannut niin, kyllä. Korkkaa heti, joo. Tämähän sen asennon tehnyt. Ei se auka. Pystytäänkö starttaan? Onko toi sun starttiasento? Jos sulla on kuitenkin olkalinja. Saanhan noin, eihän tässä ole mitään. Saanhan noin olla. Siis mä oon jopa miettinyt sitä, että mä astun tänne. Kolman sivuun. Vastusta ainakin hämääntyy. No mut testatkaa nyt. No koitaan vähän, joo ei tarvitse. Sähän on tuomari, eikö tää on? No se on joo. Kato, sieltä meni. Perkele. Ei, poista toi. Hyvä Henkka. Mennä vittu. Toi on tosi hyvä kaavio. Eihän sen näin voi kukaan päästä.